kasvihuoneet tuovat hyötykasvatukseen uuden ulottuvuuden ja pidentävät satokautta. Ne sopivat myös oleskeluun ja rentoutumiseen. Kasvihuoneen vaihtoehtoja on yhtä paljon kuin on erilaisia pihojakin. No kyllä, yleensä asiakas miettii sitä omaa pihansa, minkälainen se on ja mitä siinä on mahdollisuuksia, että tuleeko sinne pieni esimerkiksi 5 neliöhuone tai sitten onko siellä tilaa sitten, että voi laittaa vaikka 15-24 neliöhuoneenkin. Asiakkaan tarpeesta tässä joutuu lähteä. Mielellähän me tarjottaisiin mahdollisimman isoa kasvihuonetta. No yleensä tuommoinen joku noin 10 neliö, 8-10 neliö, sillä saa jo hyvän kokoisen kasvihuoneen. Kaikki siitä ylöspäin, niin kokemuksesta voi sanoa, että ei sitä liikaa ole kumminkaan kasvihuoneessa tilaa ikään. Sitä ei välttämättä tarvitse tukkia ihan täyteen kasveja, että siellä voi olla vaikka pöytä ja tuolit, niin kuin tässäkin on. Ja välillä käy istuskelee ja lämmittelee siellä kevätkylmällä tai sitten syksyllä, kun rupeaa illat jo viileneen. Yleensä lähdetään liikkeelle niin, että hankitaan huone kiireessä, eikä tule ajatelleeksi, että tämähän on tässä kymmeniä vuosia sitten, jos se on kunnollinen huone. Siinä kannattaisi vähän miettiä sitä, että jos tuohon satsaisikin 200-300 € enemmän, koska sitten siinä pitkässä juoksussa tulee kumminkin paljon edullisemmaksi. Kerralla isompi huone, että siitä ei tarvitse ruveta siitä jatkaan tai miettiä, että mihinkä rakentaa toisen huoneen sitten. Esimerkiksi tämä Diamant, missä me nyt ollaan, niin tämähän on vain 7,5 neliöä, mutta tämä on korkeampi huone. Eli yleensä kun tehdään oleskelutilaksi kasvihuone, niin silloin pitäisi huomioida, että siellä pystyy liikkumaan selkä suorana sivuja myöten, ettei pääkolise kattoa heti, kun siellä jotakin tekee. Sitten viherhuoneena toinen juttu niin on, että siinä pitäisi huomioida nämä turvallisuusnäkökohdat. Eli tässäkin mallissa on karkastut lasit, eli siinä ei pääse tulemaan sitten isompia vahinkoja, jos joku törmäilee tuonne lasiseiniin. Esteettisyys on yhä tärkeämmässä roolissa kasvihuoneissa. Kasvihuoneen väri voi olla nykyään tarjolla muitakin, niin kuin tässä on tämmöinen antrasiitin harmaa runko, että se ei tarvitse olla se perinteinen alumiinirunko, joka voi olla vähän kylmä ja kolkon näköinen. Eli tämmöisellä värillä niin saa siitä sisustuksellisesti niin paljon helpomman kohteen ruveta sitä sisusta ja laittaa muuta. Myös kivetykset ja nämä muut, eli perustukset, tekee niin kuin periaatteessa puoli huonetta, eli komea kivetys ja siihen huone päälle ja vähän kasveja, jos niitä vielä mahtuu, niin se voi olla hyvännäköinen lopputulos sitten. Kasvihuoneiden perustukset on tehtävä huolella, jotta kasvihuone kestää vuodet ja vuoden ajat. Periaatteessa tehdään ihan niin kuin talon sokkeli, koska Suomessa routa saattaa liikuttaa huonetta ja silloin tulee ongelmia. Ja kun huone on vuosikymmeniä siinä paikallaan, niin se on kivemmän näköinen, kun se on suorassa sitten keväällä, aina kun rupeaa ole ajankohtaista istuttaa sinne jotain kukkia tai kasveja. Kasvihuone sopii niin kukille kasveille kuin rentoutumispaikaksikin. Mutta mitä löytyy kasvihuoneammattilaisen ja harrastajan omasta kasvihuoneesta? No perinteisesti on niin kuin meillä on kurkku ja tomaatti ja sitten aina ollut tilliä ja salatteja ja persiliä. Ja nyt viime aikoina on tullut sitten chili, paprika ja tällaisia mausteita ja yrttikasveja myös sitten. Et kaikki on, jos multa kysyt, niin kaikki on syötäviä sitten. Kyllä sieltä kasvihuoneesta kuulemma muutama kukkakin löytyy, mutta ne on sitten ihan emänän heiniä ne. Tämän hetken trendikäämät hyötykasvit eli yrtit löytävätkin tiensä monen kasvihuoneeseen. Yrteistä erityisen suosittuja ovat salvia, tiniami, basilika, persillia sekä minttu. Eksoottisempia kokeilemisen arvoisia ovat myös kanelibasilika, hunajalippia, sitruuna averbena, kurriyrtti sekä melonisalvia. Tomaatit ovat myös yksi kasvihuoneiden suosikki. Pensastomaatti Totem on varsin uusi lajike, joka tuottaa nopeasti satoa. Se sopii erinomaisesti kasvihuoneen viljelyyn sekä parvekkeelle. Satokausi alkaa varhain ja jatkuu pitkälle syksyyn. Hyvin samankaltainen on myös Tumbler pensaskirsikkatomaatti. Kasvihuoneita löytyy joka makuun ja kasvihuone on monta elämää. Pyöreä, korkea kasvihuone on kaunis ja tilava niin kasveille kuin oleskeluunkin.
Suosiossa ovat tällä hetkellä kuitenkin enemmän perinteiset mallit. Eli kyllä ne perinteiset kanttiset mallit, eli harjamallit on. Sitten on seinämalleja, mutta sitten on viime aikoina tullut myös tämmöisiä puurunkoisia. Näitä löytyy eri vaihtoehtoina. Eli noi on sellaisille, jotka etsii vähän perinteisekkäämpää huonetta. Muutenkin tässä niin kuin yleissilmässä niin olen huomannut, että viime aikoina on ruvettu satsaan siihen, että huone on semmoinen perinteisemmän näköinen, että ei niin kylmä tai kolkko sillä tavalla. Lasi on mun mielestä tullut niin kuin uudelleen taas suosituksi, eli karkastut lasit. Ne toimii ja ne kestää erittäin hyvin, ohuempanakin sitten. Juliana Compact on moneen pihan sopiva, nimensä mukaisesti kompakti vaihtoehto. Uudistuneen Compact-mallin saa entistä korkeampana sekä kaksiosaisella saranaovella. Juliana Compact on saatavilla laseilla tai 6 mm eristävällä kennolevyllä. Juliana Botanica tuo pihan ripauksen ylellisyyttä. Botanica-mallisto on suunniteltu laatua, tyyliä ja yksilöllisyyttä arvostavalle. Tilavat ja korkeat kasvihuoneet mahdollistavat käytön hyvin myös huvimajana jo kevään viileillä säillä tai kesän tuulisina päivinä. No, joo, tässä on tämmöinen kaksosainen ovi. Eli tällä, kun helteillä tuuletus, kattotuuletus ei riitä, vaikka niitä olisi useampikin luukku, niin tästä pystyy sitten avaamaan tämän yläosan, jolla voi tehostaa. Ja se, minkä takia vaan yläosa avataan erikseen, niin siinä on se idea, että siinä ei tule semmoista vedon tunnetta, varsinkaan keväällä, kun on kylmä, ettei kasvit pääse paleltuun. Tai jos siellä on itse istuskelemassa, niin se tuuletus toimii, mutta ei tule kylmä jaloille sille. Ja toinen on sitten, ettei sinne pääse pupujussit, jos siellä on kasveja, niin popsimaan porkkanoita tai salaatteja. Tällä saa huomattavasti tehostettua sitä tuuletusta. Ja sitten sen saa taas lukittua tuohon, niin että se toimii niin kuin yhtenä ovena. Joo, eli tässä on automaattiset nämä kattolukuavaajat, mitkä tulee näissä botanikamalleissa vakiovarusteina ja useampi muihinkin kasvihuoneisiin toimitetaan. Eli tämä toimii sillä tavalla, että siellä on vaha tuossa sylinterissä ja se laajenee lämmetessään ja avaa tuon kattoluukun sitten, niin kuin tässä näkyy. Ja nyt kun ilma rupeaa viilenemään, kun täälläkin tulee pilvistä, niin se tulee kasaan sitten tuo automaattiavaaja ja vetää tuon luukun kiinni. Toi on pitkäikäinen vehe, että niitä on ollut asiakkaille jopa 25 vuotta käytössä noita automaattiavaajia. Eikä vaadi sähköä eikä mitään muutakaan. Se on melkein niin kuin pakollinen varustus tämmöisissä. Juliana Premium-mallistossa on otettu huomioon kasvihuoneiden uudet tarpeet. Premium-mallit ovat entistä korkeampia ja leveämpiä sekä soveltuvat hyvin tilaa vaativaan kasvihuoneviljelyyn. Kynnykseton oviaukko ja leveät pariovet mahdollistavat vaivattomasti muun muassa kottikärryjen tai grillin viemisen huoneeseen. Korkea huonekorkeus mahdollistaa myös tasaisemmat lämpötilat ja paremman kasvuilmaston. Juliana kasvihuoneet on suunniteltu vastaamaan pohjoismaisia olosuhteita ja laatuvaatimuksia. Kaikissa Juliana kasvihuoneissa on räystäskouru. Syöksytorvet veden talteen keräämiseen sisältyvät Compact, Compact Plus, Premium, Gardener ja Botanica-malleihin. Kasvihuoneesta on moneksi. Oma kasvihuone kannattaa hyödyntää muulloinkin kuin kesäkuukausina. Usein ajatellaan, että tulee tomateille hintaa, kun käytetään vain muutaman kuukauden, 4-5 kuukautta kesässä kasvihuonetta. Mutta siellä voi säilyttää grillejä ja pihagrillejä ja puutarhakalusteita. Ne säilyy sateelta ynnä muilta pölyiltä suojassa sit seuraavaa kesää ottamassa. Kaikkien Juliana kasvihuoneiden pystytys tapahtuu teessä itse periaatteella. Toimituksen mukana seuraa perusteellinen ja selkeä kuvitettu asennusohje, joka tekee pystytyksen helpoksi. Kyllä se on paljon mielekkäämpää se asentaminen, kun ei lähde sillä asenteella, että sillä aikaa kun sauna lämpenee, niin laittaa kasvihuoneen pystyyn. Vaan kyllä siihen pitää varata niin kuin vähintään se koko viikonloppu, tietysti riippuen minkälainen huone on. Isommissa huoneissa menee enemmän aikaa ja pienemmät huoneet voi onnistua päivässäkin hyvin.
Mutta lisäksi on sitten sokkeli tai perustus, joka täytyy tehdä hyvin, ettei sitä tarvitse ruveta myöhemmin korjailemaan. Siinä on oma työnsä. Kyllä mä sanoisin, että pienessäkin huoneessa, jos siihen viikonloppuun varaa aikaa, niin sinne voi saada jonkunlaisen jo hyvänkin perustuksen tehtyä huoneen pystyyn. Juliana kasvihuoneet on mahdollisuus saada myös valmiiksi asennettuna. Hyvä ajankohta kasvihuoneen pystytykseen on syksy. Tällöin valmis kasvihuone odottelee vieraitaan jo aikaisin keväällä.